No niin. Hei vaan teille kaikille. Mä oon Haarasen Antti Valveen elokuvakoulusta Oulusta. Ja mut on pyydetty tänne tänään kertomaan taikalamppumenetelmästä. Valve on sama talo, jota ennen sanottiin Nupuksi, eli Oulun kaupungin nuoris- ja kulttuurikeskus. Mä teen elokuvia lasten ja nuorten kanssa työkseni. Miten keksitään tarinoita? Sellaisia tarinoita, jotka on tarpeeksi lyhyitä ja yksinkertaisia kompakteja, että ne on mahdollista kuvata, mutta joissa kuitenkin on sisäinen dramaturgia, eli joka tarjoaa ainakin lopussa jonkinlaisen käänteen, eli yllätyksen katsojalle. Se saa olla aika pieni ja yksinkertainen se tarina, että sen pystyy oikeasti tekemään. Eli 4x45 minuuttia 3 kokonaisessa tunnissa, siis aika nopeasti. Ja me kuvataan 1 tunnin ajan, jonka jälkeen me katsotaan ne leffat suoraan. Ja me voidaan katsoa ne suoraan, koska meillä aivan näissä nopeimmissa pajoissa ei editoida ollenkaan, vaan me kuvataan aikajärjestyksessä kaikki tapahtumajärjestyksessä kaikki tapahtumat. Eli tehdään lyhyitä tarinoita, pieniä elokuvia, ja niitä voidaan tehdä paljon. Taikalamppu-työpaja voidaan teemuttaa. Ihan alusta pitäen ollaan tehty elokuvia esimerkiksi luonnonsuojeluteemalla tai sota- ja rauhanteemalla. Silloin kun me tehdään ala-asteikäisten kanssa, niin silloin yleensä meillä on joka pienryhmässä on joku aikuinen ohjaamassa. Mutta mä oon tehnyt yläasteikäisten kanssa tällaisia leffoja sillä lailla, että mä oon mennyt 30 hengen luokkaan ja jakanut sen 4 osaan. Että siellä on tämmöisiä 7 hengen ryhmiä, jotka on vähän turha isoja. Joku 4-5 on semmoinen aika mukava ryhmäkoko. Mutta tämmöiset yläasteikäiset esimerkiksi saa sen elokuvan kuvattua ihan itsenäisestikin ilman, että siinä on kukaan niinkö välttämättä siinä kuvausvaiheessa opastamassa, jos vaan se tarina on tarpeeksi simppeli. Syvyyssuuntaa voi käyttää hyväksi sitten vaikka sillä lailla, että laittaa nämä henkilöt vaikka istumaan näin penkille vierekkäin, toinen tässä ja toinen tässä, ja kamera tuohon viereen kuvaamaan laajaa lähikuvaa tai puolikuvaa, jolloin niin saadaan paljon intiimimpi tilanne ja ollaan lähempänä niitä. Eikä niin se näytä semmoilta vastakkainasettelulta, vaan ihan semmoilta niin luontevalta juttelulta. Sillä mielessä voi olla mukava, että jos rupeaa tekemään jotakin, että katselisi jotakin tämmöisiä... Ei tulisi liikaa niin suorituspaineita. Että... Joo. Se varmaan tuossa monessa tekemisessä, niin se itsensä munaamisen hyväksyminen, niin se on aika tärkeä ominaisuus. Tiedätkö, onko Jurkkala sitä kehitellyt, niin onko se vaan käytännössä todennut, että tämä toimii hänen tarkoituksiin, vai onko se hakenut siihen jostakin muualta, muista taidemuotoista lähtökohtia, tai onko sitten tätä samaa metodia sovellettu joihinkin muihin tekemisiin? Joo, no niin kuin mä jo sanoin, niin animaatioelokuvia me tehdään tätä soveltamalla, kyllä. Mutta olisiko muita lähtökohtia? No joo, siis periaatteessa tässä näin, niin tämä on sukulainen kroki piirtämiselle, eli luonnokseen piirtämiselle. Se on monesti lähtökohtana kaikkein paras, kun ei ole mitään ennakkoasenteita, niin meidän koulun vahvuus on se, että tänne tullaan ensimmäistä kertaa näihin asioihin, niin on semmoista raikasta meininkiä. Ja sitten jos täällä ihmiset juttelee, niin kukaan ei puhu ikinä kuvataiteesta mitään. Tämä on niin kuin raikas lähtökohta, että ei ole semmoista tärkeilyä, joka on monesti pilaa kaiken. Ja sitten just semmoinen, että tuolla taidekoulutuksessa, että selän taakse tulee toinen ja pelätään toisia. Ja En mä teitä kuvaa, kun mä kuvaan, kun toi Salla piirtää, niin tuolta peilikuvasta ikkuna.